Lyhyt kohtalo. Kerran mies päätti yltyä hyökkäämään. Hän hyökkäsi kaatopaikalle katkaistun lapion kanssa. Kun rinne oli valloitettu, hän hyökkäsi liikennevaloja vastaan ja voitti. Osuuskaupan valloitus kesti tunnin ja sitten tuli talon mies ja kaksi poliisia. Päästyään ulos, hän jäi junan alle ja kuoli kymmeniä kertoja. Junassa oli monta vaunua, jokaisessa neliakselisto, jossa oli 8 pyörää. Ja vielä topparoikan pomo polkupyörällä perässä vetäen perässään nelipyöräkärryjä.